Tervetuloa haastatteluun. Meidän yliopistomme, Utajärven yliopiston musiikkitieteiden professori Eetu von Boxes. Kiitoksia. Mitä on oikein tämä hengellinen musiikki? No, sehän on kristillisen kirkon universaali termi, jolla kuvastetaan erilaisia ääniä, jotka syntyvät ilman värähdellessä samalla kun joku seisova aalto värähtelee. Tämä on nimenomaan sitä harrasta musiikkia. Tietenkin on tämä gospel, joka on nimi nuorten ihmisten suosimille ääniaalloille. No, millaista tämä hengellinen musiikki oikein on? No, kuten minä äsken sanoin, niin nehän ovat niitä äänivärähtelyjä, jotka syntyvät seisojen aaltojen värähdellessä. Ja nämä voivat toisinaan aiheuttaa myös hengellisiä kokemuksia, ja näitä kyseisiä ääniaaltoja voidaan tuottaa monenlaisilla eri instrumenteilla, kuten kitaralla, uruilla tai pikavokaaliksilla, eli äänihuulilla. Millä tavalla tämä hengellinen musiikki oikein ilmenee kuuntelijoissa? No, kun tämä ääniaalto kulkeutuu sinun tärykalvoosi, se tärykalvo siirtää sen värähtelyn sinun simpukkaasi, joka taas siirtää sen kuulohermoa pitkin sinun kuuloaivokuorellesi, joka tulkitsee sen jokaisessa aivoissa eri tavalla. Joissakin aivoissa se voi synnyttää hihulointia, paatoksellisuutta tai vaikkapa silmien äkillistä kostumista. Kiitoksia tästä haastattelusta.